viemäristön. Anteeksi, en kuulu. Minkä vaiheeseen te saitte sen viemäristön lauantaina? Eli siinä eteni homma sillä lailla, että kun saatiin koordinaatit, missä tämä tarkastuskaivo pitäisi olla, niin siitä lähti vuokralainen kaivamaan ja minä autoin välillä vähän ja kaivettiin siitä kohtaa, mistä saatiin tietoa, että pitäisi olla. No, sitten ruvettiin laajentamaan kaivantoa, että jos olisi tullut muistivirhe ja se olisikin vaikka muutama 10 senttiä sivussa tai muuta, niin sitten siinä vaiheessa huomattiin, että sieltä alkaa vettä valumaan jätevettä maan sisältä. Ja samalla laajennettiin siihen suuntaan sitä kaivantoa vähän, niin sieltä löytyi putkesta reikä, josta tämä jätevesi valuu sitten tänne kaivantoon. Ja siinä sitten laajennettiin kaivantoa ja löydettiin tämä huuhteluyhde sieltä 1,5 metriä syvältä maan sisältä. Noin 3 metriä ehkä mahdollisesti eri kohdasta, johon kiinteistön omistaja oli kertonut, että jossa se pitäisi olla. Ja myös 1,5 metriä syvältä maan sisältä. Niin siitä kautta se sitten kun löydettiin tämä kierrekorkealla tulpat T-haara, niin siitä kautta sitten saatiin huudattua tätä tukosta auki. Ja sitten Hyrynkangas olikin jo sitten paikalla ja ruvettiin neuvottelemaan tästä viemäriverkosta. Anteeksi. Saanko ihan keskeyttää nyt, että siellä oli putki rikki ja te huutelitte sen yhteen kautta vai? Joo, se lopulta löytyi se huuhtelu yhdessä sieltä sitten. Joo. Ja kuvasitte sen kautta sitä, että missä se mahtoi se lanto olla tai joku niin vika. Siinä on ilmeisesti tämä maan Savin maata, josta johtuu, että siellä on painumia ja sinne kertyy sitä jätettä mahdollisesti tähän viemärilinjaan sitten. Niin. Mutta te puhuitte putkirikosta. Joo, siellä oli sieltä tuli runsaasti huudottaessa maa-aineesta sitten koska täällä oli tämä putki ollut ilmeisesti pitempään rikki ja sinne oli mennyt tämän reiän kautta maa-aineesta. Paljastui se siinä sitten, että kun löytyi tämä rikkinäinen putken kohta. Joo. No sitten te sen yhteen kautta sitten putsasitte ja huutelitte sitä ja